se päällä. Ei vielä, ei vielä. Ihanaa! Wow, Mikä fiilis? Hyvä! Yes! Mahtavaa! Pieni mutta pikkuinen. Aivan upeeta twistaamista. No niin, nyt otetaan seuraavat Joo. voittajat ovat jo selvillä, ei ole vielä selvillä. Hyvältä näyttää. Nyt on erittäin tasainen kilpailu, nimittäin kaikilla on paita melkein auki jo. Totta. Rotsi on auki. Hyvältä näyttää. Pitää olla paita päällä, nyt ollaan hyvissä. Noin, meneekö? Ei. Kyllä Feres. Se on, Mä näen, kun hiki valuu vaan näille tyypeille täällä. Tuolta saa kylmän paidan päälle, niin ei oikeastaan mitään valuu. Yes, toinen! Mahtavaa! Upeeta! Vielä 3. No niin, onko siellä 3? On kolmas. Siellä nyt on erittäin tasaväkinen peli. Siellä on 2 tyyppiä, mistä tässä paitaan päälle samaan aikaan. No niin. Ei, onko kolmas? Oi, kolmas! Pistäkää vähän aplodia. Vielä 1, 2. Mä en laskea enää, on jännittävää. Vielä 2, pistäkää nyt se paita päällä. Kyllä se nyt menee. Kaikilla on. Siellä lähtee, onko siellä